Moi, mä oon Amina ja mä oon kaksikulttuurisesta perheestä, mutta mun isä muutti pois, kun mä olin 3-vuotias ja mä jäin mun äidin luokse asuu. Ja mä kasvoin täysin niin kuin suomalaisessa kulttuurissa, koska mun äiti on suomalainen. Ja siis niin kuin, tavallaan mun kotiolot, siellä vallitsi tosi vahvasti sellainen puhumattomuuden kulttuuri, että jotenkin mistä asioista ei niin kuin saanut puhua ulkopuolisille, että piti niinku pitää sellaisia täydellisiä kulisseja yllä, että jotenkin, että meidän elämä on tosi täydellistä, ei ole mitään ongelmia. Ja myös niinku se kyllä näkyi sillä, että ei meidän niinku perheen sisälläkään niinku puhuttu mistään. Mä koin, että mun niinku äiti ei ollut ikin valmis tavallaan puhua mistään asioista. Et esimerkiksi seksuaalikasvatus, niinku, mä en niinku saanut edes semmoista. Tai jotenkin, että vaikka mistään kuukautisistakaan ei kukaan niinku puhunut mulle, että kaikki tavallaan tällaiset isot muutokset mä jouduin niinku käymään läpi yksin. Ja mä vaikka muistan, kun mulla alkoi kuukautiset, että mä häpesin sitä niin paljon ja mä en niinku uskaltanut edes kertoa siitä mun äidille, että sitten joku niinku monta kuukautta myöhemmin mun äitille vasta selvisi, että mulla on niinku alkanut kuukautiset. Ja että niin kun oli tosi paljon tällaisia asioita, niin kun, mitkä mun piti vaan jotenkin niin kuin yksin selvittää, en mä tiennyt niin kuin mistä selvittää, ja jotenkin sit oli niin kuin tosi hukassa niin kuin sen vaikka murrosiän kanssa. Ja myös se, että mut on niin kuin kasvatettu kuritusväkivallalla, että jotenkin, että jos ei ole niin kuin totellut, niin sitten on vaikka saattanut saada jonkun luunapin tai tukkapöllyn. Ja sitten niitä harvoin kertoi, jos mä olin vaikka mun isän luona, niin sit se oli siellä vähän pahempaa. Pahempaa se niinku kuritusväkivalta, että mä koen, että se on niin kuin, tai että se jotenkin muodosti mulle sellaisen ajatuksen, että jos joku ei tottele sitä, mitä mä sanon, mulla on oikeus lyödä sitä, koska niin mulle tehtiin. Ja rasismi on kyllä niin kuin varjostanut koko elämää ja varsinkin niin kuin peruskoulu aikaa, että koin niin kuin tosi paljon sitä rasismia ja syrjintää ja siihen rasismiin puututtiin tasan yhden kerran siinä ala-asteen alkupuolella, kun opettaja kuuli, että käytettiin tosi rumaa sanaa, niin sitten sanottiin, että tuota sanaa ei saa käyttää, mutta muuten siihen ei niin kuin puututtu millään tavalla. Ja mä jäin myös tosi yksin niin kuin mun oppimisvaikeuksien kanssa, että niitä ei niin kuin millään tavalla otettu todesta tai huomioitu, vaikka mä toin sitä tosi paljon esille. Että sitten vasta 9-luokalla mä pääsin pienluokalle. Vasta silloin mä sain jonkin verran apua niihin oppimisvaikeuksiin. Ja noista syistä mä en hirveästi sit viihtynyt koulussa ja mulla tuli tosi paljon poissaoloja. Ja jotenkin jäin tosi pahasti niin kuin jälkeen. Ja sitten sen koulun sijasta mä tein niin kuin, tai ajauduin sitten sellaisiin porukoihin, missä käytettiin tosi paljon päihteitä ja niin kuin tehtiin erinäköisiä rikoksia. Sitten mä niin kuin itsekin näpistelin tosi paljon, koska tavallaan johonkin se mun aika niin kuin piti käyttää. Se mun päihteillä ja rikoksilla ja väkivallalla oireilu niin kuin kärjistyi tosi paljon siinä about 16-vuotiaana. Ja jotenkin mä koen, että sitä ei niin kuin nähty millään tavalla sellaisen oireiluna, vaan se nähtiin sellaisena, että mä oon vaan ongelmanuori, joka ei osaa käyttäytyä hyvin. Siitä niin kuin mun sisälle kasvoi kyllä niin kuin tosi paljon vihaa, koska mä koin, että niin kuin nämä aikuiset ei niin kuin ymmärrä mua millään tavalla ja ne vaan haluaa rangaista mua ja rajoittaa.
päätin, että sit kun mä täytän niin kuin 18, niin sit mä tavallaan näytän niille kaikille aikuisille, että nyt ette pysty enää sanoa mitään siihen, mitä mä teen. Et silloin kun mä täytin 18, niin se mun oireilu oli jo tosi pahaa, mutta sitten se niin kuin paheni siitä, että siinä niin kuin täysikäisyydessäkin sitä niin kuin jatkui joku 5 vuotta ennen kuin mä sitten niin kuin, sain sellaiset hoitokontaktit 2 ammattilaiseen, jotka niin kuin kohtas mut ihmisenä. Ne jotenkin ne näki just niiden mun ongelmien taakse ja oli niin kuin valmiit niin kuin juttelemaan tavallaan niistä juurisyistä myös. Ja jotenkin ne myös kysyi multa tosi paljon, että mitä mä haluan mun elämällä tehdä. Ja jotenkin niin kuin sitä kautta lähteä sit auttaa mua, että ne ei niin kuin asettanut mulle mitään niiden omia tavoitteita tai sanonut, miten mun pitää niin kuin elää mun elämää, vaan mä sain itse päättää sen. Ja jotenkin niiden kanssa, kun mä työskentelin joku 7 kuukautta, ja sen 7 kuukauden aikana niin kuin jatkuvasti tsemppasi ja kannusti, ja ne näki musta jotain semmoista hyvää, mitä mä en itse nähnyt itsessäni, niin sitten niin kuin nousi ehkä sen 7 kuukauden jälkeen joku sellainen ihan pieni toivon kipinä, että mä niin kuin uskalsin sit lähteä vielä kerran kokeilemaan, että onnistuisiko se niin kuin selvinpäin olo, kun mä tiesin, että mulla on tukiverkosto mun takana. Ja sitten se niin kuin lähtikin onnistuu. Ja jotenkin, että sit kun se päihteiden käyttö jäi, niin ne niin kuin silti jatkoi sitä työskentelyä munkaan tosi pitkään. Ja mä sain niin kuin vielä 3. ammattilaisen siihen mun tukiverkostoon. Ja että se oli niin kuin, että mä en olisi kyllä pärjännyt millään tasolla yksin. Että se oli mulle tosi tärkeää, että mulla on vahva tukiverkosto mun takana, joka niin kuin pystyy kannatella mua silloin, kun mä en niin kuin itse jaksa. Et niin kuin naisena päihdemaailmassa sulla on tasan 2 roolia. Et joko sä oot se, joka on niin kuin alisteisemmassa asemassa, jota niin kuin hyväksikäytetään, tai sit sä oot yksi jätkistä. Että sä käyttäydyt tosi maskuliinisesti ja sä oot tosi väkivaltainen ja sellainen kylmä ja oot niin kuin valmis puolustaa itteensä. Et siellä on niin kuin tosi kapeat ne roolit. Ja mä koen, että mä niin kuin sen takia, koska mä sit käytin niin kuin tosi paljon väkivaltaa, niin musta tavallaan tuli yksi jätkistä. Niin mä kadotin sen mun naisellisuuden kyllä niin kuin kokonaan. Et jotenkin mä muistan, kun mä olin ollut ehkä 1,5 vuotta raittiina. Ja mä menin työharjoitteluun paikkaan, missä tehtiin naiserityistä työtä. Niin niihin aikoihin mä vasta jotenkin niin kuin oikeasti havahduin, että hetkonen, että mähän on nainen. Että jotenkin sen niin kuin kadotti kyllä niin kuin tosi pitkäksi aikaa, vaikka oli niin kuin päässyt jo sieltä maailmasta pois. Niin silti jotenkaan se ei niin kuin tavallaan, että sitä ei vaan niin kuin tajunnut, että on nainen. Koko ajan jo tiedosti, että on niin kuin naisen keho. Mutta jotenkin se sun ajatusmaailma oli niin kuin tosi vääristynyt sen suhteen. Ja se oli kyllä niin kuin myös, mä koen, että se on myös ollut tosi sellaista traumatisoivaa menettää se oma naisellisuus. Ja niin kuin jotenkin se yhteys omaan kehoon. Ja kyllä mä koen myös, että siellä niin kuin päihdemaailmassa, jos sä oot nainen, sun kehosta vaan tulee väline, mitä sä voit hyödyntää siellä. Että sun on tavallaan pakko irtautua sun omasta kehosta, jotta sä voit käyttää sitä välineenä, koska myös kaikki ihmiset sun ympärillä näkee sun kehon vaan välineenä. Että se on kyllä niin kuin
tosi raju maailma olla naisena. Toki se on myös raju maailma olla miehenä, mutta naisena siinä on niin kuin erilaiset lähtökohdat. Heitä vanhemmat siellä, mä haluan jotenkin vielä tähän loppuun niin kuin muistuttaa, että nuoret on myös nuoria ja jotenkin siihen nuoruuteen niin kuin kuuluu erilaisten päätösten tekeminen ja välillä niin kuin tehdään niitä vääriä päätöksiä, niistä niin kuin opitaan tai että vaikka 17-vuotiaan tulee joku ekan kerran alkoholikokeilu ja mä koen, että ne niin kuin kuuluu siihen nuoruuteen, että jotenkin, että ei lähdetä heti rankaiseen niistä niin kuin valinnoista, vaan jotenkin, että oltaisiin enemmän avoimempia, että ne nuoret vaikka uskaltaisi tulla puhua teille siitä, että hei, mua kiinnostaisi vaikka kokeilla alkoholia. Että jotenkin oltaisiin niin kuin valmiit avoimesti keskustelemaan näistä asioista. Ja puhukaa niistä asioista niin kuin niiden oikeilla nimillä. Että jotenkin sellainen pelottelu ja kieltäminen, se ei se toimi. Että sitten se vaan kiinnostaa enemmän niitä nuoria. Ja jotenkin mä en vaan voi painottaa tarpeeksi sitä puhumista, että jotenkin hyvät keskusteluyhteydet niin kuin teillä ja teidän lasten välillä on niin kuin avain kaikessa ja se niin kuin oikeasti kantaa pitkälle, kun ne lapset ja nuoret tietää, että niiden vanhemmat on niiden takana ja jotenkin, että ne voi tukeutua teihin. Niin tavoitelkaa sitä.